Tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan suomalainen lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään Esa-Pekka Mattila jatkaa viime viikon opetusta, jonka aiheena on Haggain kirjan sanoma. Kiitos sieluni mun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Ja niin sana sanoo, että Serubabel, Sealtielin poika, ja Joosua, Jehotsadakin poika, ylipappi, ja koko jäljellä oleva kansa kuulivat Herran Jumalansa ääntä ja profeetta Haggain sanoja. Sillä sen tähden Jumala oli hänet lähettänytkin. Ei Jumala lähetä turhaan sanan saattajiaan, vaan oli tarkoitus. Ja eikö se ole aika hienoa, että sanotaan, että nyt he kuulivat. Minkä keskellä he olivat valmiit kuulemaan? Niiden raunioiden keskellä. Se on surullista, että ihmiselämä välillä täytyy mennä raunioiksi ennen kuin me kuunnellaan, mitä Jumalalla on sanottavaa. Ja siellä Jerusalemin raunioiden keskellä yhtäkkiä maallinen johtaja, hengellinen johtaja ja koko kansa oli valmis kuulemaan Herran ääntä. Ja ajatelkaa, mitä Haggai, Herran sanan saattaja, Herran lähettämänä sanoi sille kansalle. Nyt tulee hei valtava ilmestys, kuunnelkaa tarkkaan. Minä olen teidän kanssanne, sanoo Herra. Tämä oli se sana. Miksi te ette innostu ollenkaan? Ollaanko me niin kuin yhtään ymmärretty, että Jumala on meidän kanssamme? Vai onko tämä niin arkipäiväistä, Jumala on meidän kanssamme? Joo, joo, joo. Jumala on meidän kanssamme. Hän, joka on kaiken luonut, kaiken tehnyt, rakkaudessaan lunastanut ihmiskunnan Jeesuksen Kristuksen kautta ja luo uudet taivaat ja uuden maan, hän on meidän kanssamme. Amen. Ja kas kummaa, Herra herätti Serubabelin, Sealtielin pojan hengen. Ja Joosuan, Jehotsadakin pojan, ylipapin hengen ja koko jäljellä olevan kansan hengen. He tulivat koolle ja he ryhtyivät rakentamaan Herran temppeliä. He tajusivat, että Herra on heidän kanssansa. Ja henki elpyi, hei pyhä henki, elpykö meidän sydämissämme. Että me voidaan tarttua auraa ja tehdä se, minkä Herra on kutsunut meidät tekemään. Ja 6. kuun 24. päivä alkoi tapahtua. Noin 3 viikkoa sen jälkeen, kun Haggai oli alkanut tuomaan tätä viestiä. Tarvitsi kyntää sydämen maaperää ja nyt se sana upposi sinne ja henki heräsi ja elpyi ja he ryhtyivät toimeen. Herra ei ole kaukana meistä. Hän on meidän kanssamme, hän on meidän voimamme. Tämä oli siis ensimmäinen sanoma,
minkä Hakkai toi 6. kuun ensimmäisenä päivänä. 7. kuun 21. päivä tuli seuraava sanoma. Herra tietää omiensa kiusaukset. Rakennustyö oli kestänyt kuukauden. Mieti, kun sä oot töissä siellä rauniokasassa. Siirtelet hiilisiä kiviä pois paikoiltaan, raivaat sinne tietä. On aivan luonnollista, että väsymys, masennus, epäusko nousee jälleen. Tuleeko tästä mitään? Saadaanko me jotakin valmiiksi? Ja profeetta tietää heidän ajatuksensa. Jotkut miettivät, että voi valtavaa niitä Niilo Ylivainion herätyksiä. Kyllä se oli väkevää aikaa, kun ihmisiä tuli uskoon. Ja ne miettivät sitä niin syvästi, etteivät he enää jaksaneet tehdä sitä, mikä tänä päivänä on olennaista. Profeetta nimittäin sanoi, että kuka teidän joukossanne on jäljellä niistä, jotka näkivät tämän temppelin entisessä kunniassaan? Eikö se olekin tyhjän veroinen teidän silmissänne? Miltä se teistä nyt näyttää? Sillä lailla kansa mietti. On suuri kiusaus elää joko menneisyydessä tai tulevaisuudessa, kun taas Jumala haluaisi asettaa sut niin tähän päivään tekemään sun tehtävääsi. Ettet sä joudu elämään menneisyyden siunauksissa tai uskottelemaan ne, että tulevaisuuden siunaukset aivan pian ovat jo käsillä, mutta ei tänään. Hei, tää on se avainjuttu. Muistatko, kun Jeesus sanoi kerran lannistuneille opetuslapsille, että te sanotte, että 4 kuukauden päästä se vilja on kypsynyt leikattavaksi. Ja mitä Jeesus sanoi? Hän sanoi, että nostakaa katseenne. Vainiot ovat vaalenneet leikattaviksi. Ja se tilanne, jossa hän näin sanoi, oli tilanne, kun samarialainen nainen oli kohdannut Messiaan. Ja yksi ihminen oli saanut juoda elävää vettä ja löytää sielun haavoihinsa parantumisen. Jeesus eli oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja tuo nainen kohtasi Messiaan. Sen sijaan opetuslapset surkeillen palasivat kauppareissultaan. Ja näiden masentavien ajatusten keskelle profeetta Hakkai puhuu sanomansa, ole luja, minä olen teidän kanssanne, tehkää työtä. Jälleen tämä yksinkertainen sana, ole luja, minä olen teidän kanssanne, mä olen sinun vaivan näössäsi mukana. Tee se, mikä on sinun tehtäväsi, Jumalan temppelin rakentamiseksi. Hakkai jatkoi myös, että maailma ympärillä on ihan sekasorrossa. Mutta hän kertoi, että hän tulee vavisuttamaan maata. En tiedä, mietitkö joskus, että elämme jossakin hallitsemattomassa kaaoksessa, mutta tämä ei pidä paikkaansa. Tiedätkö, mitä Jumala on tekemässä? Hän on valmistamassa tietä Kristuksen toiselle tulemukselle. Ja maailman tulee käydä katastrofien ja epätoivon kautta, mutta hei, loppu on valtava. Ja tämän sekasorron keskellä kristityt voivat nostaa katseensa Kristukseen ja löytää hänet avuksensa tänä päivänä. Uskovillahan on vielä parhaat päivät edessä. Ja katsokaa, mekin ollaan saatu maistaa tätä ensimmäisen temppelin kirkkautta. Me kukin ollaan koettu jotakin meidän hengellisessä elämässämme. En tiedä, onko täällä joku, joka on käynyt pitkän sakkokierroksen. Ja tänä päivänä katselee, kun Hakkai ja Sakaria ja muut temppelirauniota ja miettii, mitä tästä voisi tulla. Mutta kuulkaa, hyvä siitä tulee. Sulla on tänään päivä kääntyä Jumalan puoleen. Sulla on tänään mahdollista löytää Herran suunnattoman suuri armo ja anteeksi antamus.
uskoa, että hän on ristin rakkaudellaan rakastanut sinua, eikä se siitä muutu. Ja tiedätkö, Herra vie sua pidemmälle. Sun ei tarvitse ajatella, että voi, että silloin mä olin palava hengessä. Herra sanoo, että tämän jälkimmäisen temppelin kunnia tulee olemaan suurempi kuin sen ensimmäisen. Ja Herra vie meitä uskosta uskoon ja kirkkaudesta kirkkauteen. Tätä hän tekee meidän kanssa. Sun parhaat päiväsi ei ollut jossakin menneessä siunauksessa, vaan ne on Kristuksen kanssa vaeltaessa tässä ja nyt, eteenpäin ja eteenpäin. On kyse Jumalasta ja hänen työstään meissä. Ei siinä, mitä sinä itse saat itsesi kanssa aikaan. Entä sitten se temppeli, joka laskeutuu alas taivaasta? Kaikki paraskin, mitä me täällä maan päällä voidaan kokea, on vasta kuin varjo ja pienet maistiaispalat ja esimaku siitä tulevasta kirkkaudesta, joka Jumalan lapsilla tulee olemaan iankaikkisesta iankaikkiseen. Kolmannen sanoman Hakkai sai 9. kuun 24. päivä. Siinä käydään läpi sellaista asiaa, Jumala pyysi kysymään papeilta, että hei, jos mun taskuissani on pyhää lihaa ja minä hipaisen sillä minun kanssa kulkijani, niin tuleeko hänkin pyhäksi? Papit vastasivat, ei tule. No entäs jos joku saastaiseen koskenut koskettaa samoihin ruokiin, tulevatko ne saastaiseksi? Vastaus oli, kyllä tulee. Tiedätkö, että Jumala odottaa meiltä pyhää elämää? Jumala tahtoisi auttaa meitä ymmärtämään, kuinka elää vanhurskasta elämää. Ja ootko huomannut sen, että pyhä vanhurskas elämä ei rakennu silmän räpäyksessä? Täällä on paljon ihmisiä, jotka ovat rakentaneet jotakin. Rakentaminen tarvitsee suunnittelua ja vaivan näköä. Se tarvitsee pitkäjänteisyyttä. Menisikö talon rakentamiseen vuosi, sovitaanko näin? Ehkä vähän enemmänkin. Jotkut voi tehdä nopeammin. Se vaatii suunnittelua, se tarvii materiaalin hankintaa, se tarvii ammattitaitoisia ihmisiä, jotka ajallansa tekevät kukin vuorollansa mitä tulee ja lopulta se talo on valmis. Mutta jos mä menen siihen talo, jota on vuosi rakennettu huitomaan moukarin kanssa, niin mä saan sen muutamassa tunnissa aikamoiseen kuntoon. Mä saan sen poltettua poroksi parissa tunnissa. Ei hajottaminen tarvi kovin kummosia konsteja, mutta rakentaminen tarvitsee. Ja tämä opettaa meille sen, että emme me voi jostakin saada salamana pyhyyttä omaan elämäämme. Ei se tartu jonkun toisen vaatteen liepeestä, eikä jonkun käsien alta, vaan Jumala kutsuu kansansa vaivan näköön hänen henkensä avustuksella. Rakentamaan hengellistä elämää sydämissä niin, että Jumalan lapsi voi vaeltaa uskollisesti, itseään hilliten tätä elämää Jumalan tahdossa. Ja Jumalan hengen hedelmä on myös itsehillintä. Jumalan hengen hedelmä on uskollisuus. Ja kun me sallimme tähän temppeliimme, joka Jumala on henkeänsä varten luonut, hänen henkensä tulla asumaan, hän auttaa meitä vaeltamaan uskollisesti ja itseämme hilliten niin, että me hajota nopeasti sitä, mitä toiset on pitkän ajan kanssa vaivalla rakentaneet. Tästä puhuu Hakkain kolmas viesti tälle kansalle. Ole uskollinen siinä vaivan näkemisessäsi. Pidä katseesi Kristuksessa, äläkä helposti lannistu. Ja kun lannistavat ajatukset valtaavat sinut, tuo nekin Jumalalle, tunnusta ne hänelle ja pyydä hänen apuaan sinun elämään. Tämä on Jumalan tahto teidän pyhityksenne, sanoo Raamattu.
Ja niin tuossa kolmannessa sanomassa profeetta Hakkain kautta tulee myös lupaus, kun te alatte panostamaan oikeisiin asioihin, siitä on seurauksena siunaus. Hän muistutti heitä vielä katsomaan, mitä teiltä jäi käteen siinä elämässä, kun minut oli unohdettu, sanoi Herra. Mutta hän sanoo, kun te tulette minun luokseni, minä annan teille siunauksen. Nyt joku miettii, että jes, tänään mä rupeen seuraa Herraa ja huomenna on tilillä 100 000. Kuulkaa, maalliset siunaukset kalpenevat sen siunauksen rinnalla, mitä Herra Kristuksessa meille antaa. Amen! Sinä et osta rahalla anteeksi antamuksen syvää tietämistä omassa sydämessä. Sinä et osta rahalla iankaikkista elämää. Sinä et osta rahalla rauhaa myrskyjen keskellä. Jumalan siunaus on valtava. Hän on siunannut meitä taivaallisissa, kaikella hengellisillä siunauksella Kristuksessa Jeesuksessa. Ja eikö niin, että me halutaan sitä siunausta, jota Jumala pitää erityisenä siunauksena? Tiedätkö, että sun syntis on annettu anteeksi? Sinä olet siunattu. Tiedätkö, että kun sinä kuolet, sinä pääset Jumalan luo Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta? Tiedätkö tämän? Sinä olet siunattu. Sulla voi olla siunattu varmuus sydämessäsi, että Kristuksen lunastustyö riittää sinulle. Tätä on todellinen siunaus. Että sinä voit tuntea Jumalan. Että sulla on tosi ystävä, joka ei hylkää sinua. Neljäs Hakkain sanoma. Muistuttaa minua psalmista 2. Miksi kansat kohisevat ja kansakunnat turhia ajattelevat? Kuninkaat nousevat ja sen ruhtinaat yhdessä pitävät neuvoa Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Heittäkäämme päältämme heidän kahleensa ja katkaiskaamme heidän köytensä. Tällä ihmiskunta ajattelee eroon Jumalasta. Emme halua Jumalaa, joka saattaa ihmisen vastuuseen moraalisista valinnoistaan. Sitä täällä maailmassa huudetaan. Pois tuo Jumala, joka häiritsee mun syntielämääni. Pois tuo Jumala, kun minä en saa tehdä juuri sitä, mitä minä itse haluan. Kyllä kansat kohisevat. Mutta Herra on antanut kansoille merkiksi Jeesuksen Kristuksen, jonka edessä jokaisen polven on kerran notkistuttava. Kuninkaiden kuningas ja herrojen Herra on seisova valtaistuimella iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja Hakkain viimeisessä sanomassa Jumala antaa lupauksen siitä, että hän tulee kaatamaan nämä kuningaskunnat. Hän tulee kaatamaan sotamahdit, valtaistuimet. Hän hävittää kansojen ruhtinaat ja kuningaskuntien väkevät. Ja hän on perustava valtakunnan. Ja hän antaa Serubaabelin Sinetti sormukseksi. Ja Serubaabel tässä tilanteessa esikuva Kristuksesta. Hei, Kristuksessa meidät on sinetöity tähän voittajavaltakuntaan. Sä oot voittajavaltakunnan kansalainen, jos sinä olet ottanut Kristuksen Jeesuksen lunastus- ja sovitustyön tosissasi omalle kohdallesi. Tämä oli valtava toivon sanoma, ei vain tuohon hetkeen, vaan aivan aikojen lopulle koskemaan myös sinua ja minuakin. Toivon sydämestäni, että Hakkain sanoma on saanut sopivasti haastaa minua ja sinua ja antaa meille askelmerkkejä tästä eteenpäin. Kuinka tarkkailla teitä, mitä me elämme, mistä löytää rohkaisu ja voima, kun meitä meinaa masentaa, että me ymmärrämme, mitä on todellinen siunaus ihmiselämässä,
ja että me tiedämme, että kaikki ei ole tässä maailmassa, vaan me odotetaan tulevaa valtakuntaa. Noustaan rukoilemaan. Herra, sinä sydänten tutkija, kiitos, että sinä liikut keskellämme ja tutkit meidän sydämiämme. Ja Herra, me halutaan olla siinä määrin nöyriä, että me avaamme elämämme sinulle. Avaamme ne pyhän hengen tutkittavaksi ja katseltavaksi. Ja Herra, me halutaan myös, että meidän niin kuin sisimmän korvat ja silmät on auki, että meiltä poistuisi sellaiset esteet, jotka ei halua kuulla sinulta, jotka ylpeydessä nousee sinun sanasi vastaan ja haluaisi kuitenkin pitää kiinni omista teistä. Herra, pyydän, että sinä annat ilmestystä siitä, mihin meidän omat tiemme johtavat. Ja annat vielä kirkkaamman ilmestyksen siitä, mihin sinun tiesi johtavat. Niin Herra, että me tämän ajan seurakuntana, sinun lapsinasi, sinun kansana voitaisiin uskollisesti tehdä tehtävämme. Nähdä vaivaa niin kuin sinä voimaa annat. Herra, me ymmärrämme, että ei ihmisvoimin, vaan Herra sinun henkesi voimassa. Kiitos Herra, että me saadaan tässä riisua pois oma voivamme ja tunnustaa Herra se täysi riippuvaisuutemme sinusta. Herra, meidän ymmärryksemmekin on niin vajavaista, meidän silmät niin sokeat, jolle sinä anna meille silmävoidetta. Auta Herra meitä näkemään, auta Herra meitä elämään ja vaeltamaan pyhässä hengessä. Niin Herra, että tämä temppeli tulisi rakennetuksi niin kuin sinä tahdot. Ja Herra, että sinun henkesi voisi asua tässä temppelissä ja toimia ja tehdä työtä, Herra, tämän hukkuvan maailman keskellä. Herra, ja me rukoillaan meidän kansamme päättäjien puolesta. Me rukoillaan kaikkien johtajien puolesta. Me rukoillaan koko kansamme puolesta. Herra, osoita armosi tätä kansaa kohtaan. Herra, anna sellainen sisäinen ymmärrys, että meidän tulee palata sinun luoksesi ja ottaa sinun sanasi elämämme lähteeksi. Herra, kiitos. Kiitos, että sinä rakastat meitä. Kiitos, että sinun ristisi on tänään voimallinen. Kiitos, että sinun ristisi luona on tänään anteeksi antamus. Ja kiitos, että sinun ylösnousemuksessa on meidän voimamme tänään. Et Herra, me voidaan lähteä kohotettuna kuin kotka, joka on levittänyt siipensä ja elää, olla eläviä. Elää ja palaa sinulle, Jeesus Kristus. Tämä lyhyt elämämme aika, ettei meidän tarvitsisi palata katsomaan taaksemme ja miettiä, miksi tein noita valintoita, miksi nyt seison raunioilla. Ja kiitos Herra, että sinä tänäänkin raunioiden äärellä, sinä puhut sinne uutta tulevaisuutta, sinä puhut sinne toivoa, sinä puhut sinne elämää. Kristus, kiitos, että sinä haluat kuljettaa meitä ja haluat kulkea meidän kanssamme. Ja että sinun henkesi pysyy meidän keskellämme. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.
Tällainen oli tämä One Way puolituntinen. Jos et nähnyt viikko sitten Esa-Pekka Mattilan opetuksen ensimmäistä osaa, voit käydä katsomassa sen TV7:n ohjelma-arkistosta. Siunattua viikkoa sinulle, nähdään viikon kuluttua.